Hi guys, welcome back again. So today we're going to be checking the Kekal Naum Talk Show. The Kekal Now Talk Show Interview with Vladimir Putin. Okay. Wow. Okay. Wow. I really want to know the details of this interview. I really do. So without further ado, let's get on. This man must be a very solid person. Yeah. Solid host to host Putin. Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk. Kekkonen, okay. Kekkonen. You say Kekkonen. Oikein hyvää iltaa. Minä olen Kekkonen ja tämä on Kekkonen Talk Show. Täällä on käynyt vieraana paljon viisaita, taitavia ja alallaan päteviä ihmisiä. Ja sitten täällä on käynyt myös poliitikkoja. Täällä on käynyt suurmiehiä ja sitten on tämänpäiväinen vieras. Tänään vieraana on mies, joka ei esittelyjä kaipaa. Hän kaipaa ystävää. Vladimir Vladimirovich Putin. The first time I'm hearing Mr. President Putin's full name. Yes. I want to really hear that name. He needs a friend. Hän kaipaa ystävää. Vladimir Vladimirovich Putin. Vladimir Vladimirovich Putin. Is that real Putin? Mitä sinä siellä teet? Tule tänne. Ei sitten. Is this Putin? No mitä vaan? Wait. All jokes aside, is that President Putin or was it before he was elected president? You know, these people, they can actually they're consumed. Like when they always do Donald Trump, they wear a costume. Right, okay. So He looks exactly. Yes. When he looks, even the expression, there's the way he looks. Like those people are badass when they try to mimic your features and the way of speaking and everything. So what's up, old Nazi dwarf? Sorry. This is going to be very interesting. Sorry. Let's just hear Vanha natsikääpiö. Parempi olla vanha natsikääpiö kuin kuollut kaljupää. Minulla on täällä tuliaisia. Toin sinulle Karjalan takaisin. Nyt on sanottava, että olen tästä hieman loukkaantunut. Älä nyt leikistä suutu. Eikä kun toit karmeinta olutta, mitä kaupasta löytyy. Olisit tuonut mieluummin vaikka Pultsarin kuparia, Että siis mitä? puliukon pronssia, maksuhäiriön laageria, työttömän toffeeta. Minä olen enemmän siiderimiehiä. Siiderimies. Tiedätkö mikä on President oksymoron? Putin is speaking Haistapa sinä Urho Paska. Näin kavereitten kesken sopiiko, että kutsun sinua putleriksi? Se ei nyt missään tapauksessa käy. Ei se mitään. Kutsun silti. Puhutaan nyt suoraan. Mitä mieltä olet maidemme välisistä suhteista nyt, kun Suomi on liittynyt NATOon? Meillä on pitkä yhteinen raja ja Venäjä ei koskaan tule hyväksymään vihollisia sen läheisyydessä. Vihollisia. Suomi ei ole koskaan uhannut Venäjää, mutta Venäjä on uhannut Suomea useammin kuin muista. Ennen NATO-jäsenyyttä ne suhteemme olivat hyvät. Anteeksi nyt kielenkäyttöni, mutta mitä vittua? Ainahan te olette olleet täysin perseestä. Te olitte ne, jotka tulitte meidän maahamme. Ei toisinpäin. Kuunteles nyt Urho. Historia opettaa, mitä tapahtuu, kun pienet maat tekevät virheellisiä valintoja suurvaltojen kanssa. Muistatko Ukrainan, Puolan, Georgian, Viron, Romanian, Latvian, Liettuan, Unkarin, Tšekoslovakian? Koko maailma muistaa. Venäjän historia on ylivertaisen tappamisen, sotimisen ja tuhoamisen historiaa. Mikään muu maa ei ole yltänyt lähellekään teitä. Kiitos Urho. Arvostan kauniita sanojasi. Se ei ollut kehu. Juurihan sanoit, että Venäjä on ykkönen. Kekkonen on ykkönen. Miltä nyt tuntuu, kun niin sanottu 3 päivän sotasi on jatkunut jo 3. vuotta?
Me toteutamme sotilaallista erikoisoperaatiota Ukrainan denatsifioimiseksi. Näetkö ne natsit nyt tässä samassa huoneessa kanssamme? Me taistelemme ääriliikkeitä vastaan, mikä on tärkeää koko Euroopan turvallisuudelle. Ainoa uhka Euroopan turvallisuudelle olette te. Jos Venäjälle luo uhan, sotilaallisen uhan, niin silloin tulee tuhotuksi. Tajutteko? Minkälaisena uhkana näette sananvapauden? Venäjällä on sananvastuu. Kuka tahansa saa puhua. Mutta jos sanoilla uhataan yhteiskunnan vakautta tai järjestystä, silloin meidän on puututtava. He said they have freedom of speech, but if your speech interferes the stability or order of the society, they must intervene. You don't have it. Eli sananvapaus on sallittu, kun sanotaan asioita, jotka ovat linjassa hallinnon kanssa. Kuulostaa aika valikoivalta vapaus. Venäjällä on täydellinen sananvapaus. Emme vain voi luvata vapautta sanomisen jälkeen. Aivan. Esimerkkinä vaikkapa Aleksei Navalny. Navalny ei osoittanut tehokasta katumista. Ei teilläkään ihan kaikkia kirjoitettu silloin, kun olit vallassa. Minun ei tarvinnut myrkyttää ketään, eikä toimittajia putoillut ikkunoista. Urho, Venäjä ei ole itse murhannut ketään. Ikkunat ovat vaarallisia vain niille, jotka eivät osaa pitää tasapainoa. Jätkähän jauhaa paskaa niin, että jyvät vaan lentelee. Urho, me olemme loppujen lopuksi aika samanlaisia. Paskat. Olemme yksinvaltiaita ja me pidämme vallasta kiinni viimeiseen asti. Minä tein aina sen, mikä oli parhaaksi Suomelle. Sinä teet sen, mikä on parhaaksi itsellesi. Otetaan tähän väliin pieni... This Kekkonen, is he a president? No, he has a talk show. No, the way he's talking about power, like he was the leader of the country before. Sorry, 1 minute. I think that speech he made at that point was representing the president of the country, leader. Yeah, former president of Finland. Yes. Because there was a way his statement sounded like he was once a ruler of the country. Me, I was thinking, Wow. could it be? Wait, It is he's the- late. 1986. Died 1986. Could this be a clue? I am confused right now. When was this talk show? It was posted like 2024. Sorry, not clone, like satire. Satire. Wow. Wow. They're good. Very good. Very good, because this I thought looks it's like... present. Complete replica. Katko, Ei saatana. Irvin, mene nyt jo kotia sitä. No siinä tapauksessa. Katkon jälkeen meille saapuu yllätysvieras. Pysykää kanavalla. Kekkonen tuotteet ovat täällä! Paitoja, mukeja ja paljon muuta. Kaikki täynnä karismaa ja huumoria. Lisäksi koodilla Kekkonen saa vielä 10% alennuksen. Nyt jätkät ne kekkospaidat päälle ja vähän äkkiä, ettei näytetä ihan vitun tyhmiltä. Oh my Kekkonen God! on ykkönen! I'm going to buy. Niin, tervetuloa takaisin. Haluatko kuulla vitsin? Ei se mitään, kerron sen silti. Kekkonen löi mahtavan swingin. Vladimir Putin. No niin, leikki sikseen. Puhutaanpa hetki näistä kaasuputkista. Puhutaan vaan. Niitä markkinoitiin aikoinaan puhtaasti kaupallisina hankkeina, jotka lisäisivät Euroopan turvallisuutta. Toisin kävi. Kaasuputket ovat tuoneet vakautta ja energiaa Eurooppaan. En ymmärrä, miksi niitä epäiltiin alun perin. Vitsi. Täysi vedätys se oli. Teiltäkin oli demarit, Lipponen etunenässä vetämässä niitä putkia, saatanan tunarit. Se ei näköjään riittänyt, että varastitte Karjalan. Varastit myös iskulauseeni. No mutta olivathan ne saatanan tunarit. Siitä voimme olla samaa mieltä.
onneksi saatiin junailtua Trumpi presidentiksi. Sehän yritti varoittaa Eurooppaa, mutta eihän kukaan sitä pösilöä kuunnellut. Pösilöistä puheen ollen. Aiemmin vietit aikaa Hollywood-tähtien kanssa, mutta nykyään olet piilossa bunkkerissa salamurhaa peläten. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Johtajuus vaatii keskittymistä ja vastuullisuutta. Tärkeintä on kansamme turvallisuus ja vakaus. Mutta vituttaahan se. Kuten tuossa esittelyssä mainitsin, sinä taidat tarvita ystävää. Ja nyt minulla on sinulle sellainen. En minä tarvitse ystäviä. Minulla on jo Kim Jong-un. Toivottakaa tervetulleeksi vanha ystäväsi KGB:n ajoilta. Mies, joka katsoo samaan aikaan sekä länteen että itään. Hän on aiheuttanut minulle enemmän harmaita hiuksia kuin kukaan muu. Ja siitä häntä kiitän. Paavo Väyrynen. Vladimirovic. Paavo perkele, mitä vanha toveri? Nyt lähdetään vetää persettä. Onks Tarja mukana? Onks Sidukkaa? Totta kai on. Vanha jengi taas kasassa. On Lipposta, Heinäluomaa, Tuomiojaa ja Jauhojengiä. Tänään on bileet kaikki sileeks. Räppäät sä, jos mä heitän biittiä. Anna mennä vaan. Joo, se on tissit 2 muijaa. Tänään mennään tuu munkaa. Joo, se on Finland. Kesärata ja tälleen. Kovaa kamaa, Vladi. Respect. Totaali bängeri. Kiitos, Paavo, kiitos. Olet ihana ihminen. Niin olet sinäkin, Vladimirovic. Let's go, lehmät. Sonilla seisoo. Sinä se sitten aina osaat sanoa niin pistämättömästi, että... Sinne menivät Nuija ja Tosin Nuija. Saatte itse päättää, kumpi on kumpi. Hei Urho, soita sille Zelenskille ja sano, että hyvää joulua. Sota on ohi. Anteeksi nyt kielenkäyttöni, mutta mitä vittu? I have been traumatized. That's the end way. I have been traumatized. I cannot believe my eyes. I don't see what I saw. I honestly. Why did they do that? What are they trying to insinuate? And they ended up having 2 kids. Who gave birth to the children? You know when he entered, they said the devil came. He's the one that stand and look at the east and the west at the same time. Remember when he said that description of him? I was almost believing that was President Putin. I was almost believing. But that last part offed it for me. That was when I knew that this was an edit. The person tried. It was a good I'm one. trying to remember something. What is hologram? Hologram. Kind of like a projection. Could it be An hologram or something? hologram of them? I don't know. I honestly don't know how they did this. You know, but kudos for that because this was extremely It was hilarious. smooth. You know, it was hilarious, honestly, and I do hope that World peace can just come about like the way this show just ended. Yeah. Aside that ending part though, but the way he just like let The her war be is peace. over. You understand? The war is over, stuff like that. So I just hope that the world will catch It's up our to first that time kind ever checking out Finland interview So- or talk show, and Yeah. it's interesting. I love it. Very nice. They have humor too. You guys. There's lots of humor here. You guys. Alright. It's been fun. But thank you guys for sticking around to this part. And don't forget to like, subscribe, and comment on this video.
And remember, the war is over. Peace.